Sanoiko se Tirakin, että on tämä ihan hullua hommaa? Oiskohan tuo hullua hommaa lähteä jänisjahtiin? On tämmönen lumimyräkkä. Ja. Tuulee aika kovasti pakkasta joku 30 astetta. Mitä sä sanot, Tira, lähetäänkö? Tässä on lintuja pyöristynyt melko paljon viime päivinä rastaita jätiä. Se kokkeili niitä suksia, että miten ne tuossa jyrkässä elämässä toimii. Aika syvälle tuonne hankkeen uppos. Vähän aikaa meni ennen kuin pesin poikki. Ei kai se auta kun lähtee kahtomaan, että löytyisikö niitä jäniksiä. Huhhuh. No siellä on pari passimiestä nyt tuolla. Ei se päin täällä Tirin kanssa ajettaa tuonne. Kyllä melko hurja tämä lumimääri. Tiedäkään kovin helpolla pääsen liikkumaan. No niin, mennään vaan. Täällähän niitä rusakoita varmaan on. No se on hakulaajuus ei ihan valtava ole. Oot Tirre nytte. Niin ne on kyllä vanhoja jälkiä. Kato tuolla. Siellä on. Meppä kattoo. Tuolla. Tuonne. Hemme hyvä. Siellä on jälkeä on. Siellä hyvä. Siellä on. Mene vaan. Pikkusen ketjussa kuljettaa. Annoin tuon tutkakapulan tuolle pojalle, niin et ei tiedä, että se Tirre seisoo tuolla. Niin. Onko siellä pupu? Onko Tirre pupu? Voh. Ihan täynnä jälkeitä. Siinä, totta. Tirre seisoi ja nosti, mutta ei tullut kameralle. Onpa iso elukka, hirveä köllykkä on. Irti! Hyvä! Semmonen. Voi että. Tirre rupesi seiso tuossa, me melyttiin tässä jo oma aikamme. Ja se ei olisi lähtenyt ollenkaan, jos ei olisi seisotkaan. Eikö tuolla on? Hyvä. Kohta kato helpottuu maassa, niin. Helpottuu maassa vähän. Hyvä. Tuli silmä oksara. Väiskähti.
Viedään tuon näkötallella. Oi. Viedään tuolla näkkeen. Niitä vaan sauvat käissä, niin on vähän hankalaa. No, eikä se auta kun jatkaa. Tuossa vaikka näyttää, että nämä ei ole tuoreita jälkiä, mutta nämä on viimeöisiä. Niin paljon on tullut lunta. Katsotaan mihin tuo lähtee. Tässä on toinenkin jänis välissä. Sieltä kuuluu äsken laukkaissa. Nyt Mika tuossa soittelee toiselle passimiehelle, että onko sillä kaatunut. Nyt tullaan vähän huonoon tuuleen Tirin kanssa. Tästä oli lähtenyt, kun passi oli Mikael tullut, niin silloin lähtenyt yksi jänistestä. Jos siihen ei tullut kerta tuoreita jälkeen. Ei Makkulle ampunut se. Makkulle? Niin. No. Siinä jossakin liki oli ollut. Yhtäkkiä. Kylmä oli tullut, niin oli eestakaisin tiellä kävellyt, niin nähnyt, että on vähän tuoreemmat jäljet. Jaa. Sieltä pois oli astunut. Niin Aika jännä. Passissa ja kylmä meinas vähän olla, niin lähdin kävelemään tuonne tietä pitkin pikkusen. Sitten huomasin, että tuolla on tuoreen näköiset jäljet metässä. Sen, että astuin tieltä poikkeen, niin näkyy jäniksen pää oli Makkulla tuossa 20 metrin päässä. Siihen ammuin kerran ja siihen se jää. Joo, tässä on tuoreet jäljet, me lähdetään Tirin kanssa seuraamaan. Tämä oli ilmeisesti, Mika näki kun se lähti. Ja sitten se on käynyt tässä Mikaelin takana palluun perään takaisin Makkuun. Ihan pikkusen liikkuu. Aika jännää. Edelleen on pari passimista siellä valmiina. Lähdetään seuraamaan näitä tuoreita. Tässä on tuoreet jäljet, kato. Siinä on. Tässä varmaan mullakin olla haulikko valmiina. Mä ehkä otan sitten vasta, kun noin uppoo ihan valkeellekin jänikselle. Siitä on mennyt. Siitä on mennyt. Siitä on Mikael kulkenut ja sen jälkeen on nämä jäljet tullut tähän. On käynyt kahta, että tuossa on Mikael. Sitten on lähtenytkin poispäin. Siinä on vähän tainnut istuskella tuumailla. Nyt se on mennyt rinnettä alas. Mä oon kyllä vähän huonoja tämmöset. Oikastiin pienet palluuperät sieltä. Voh. Au. Oikein on suunta. Passimis on tuolla vasemmalla tuolla ja sitten on tuolla oikealla. Mennään tästä vähän niinku välistä, mutta ihan hyvä suunta. Tää varraa nyt vähän näitä oksia. Vähän on summei tuo toinen silmä. Toivottavasti siinä ei tullut mitään. Hyvä, siellähän ne menee. Voh. Voh. Ootapa Tirre. Minä haluaisin tietää miten se kulkee. Tira, oota. Tietysti se menee näitä pystysuuria rinteitä ylös. Tuolla se oli tehnyt toisen passimiehen eteen palluuperät ja tulee tänne viereiselle mäelle. Se on tämmöistä serpenttiini
hiihtoa tässä, kun ei suoraan pääse ylös. Pakko tehdä semmoista tuommoista serpentiiniä tästä meidän. Oli kyllä hirveä lenkki takaisin. Tää ihan kahtaa montako. Ei kilometri riitä tässä umpihangissa. Tuolta kuuluu taas pari pahokkasta lähtevä kahtoo, että löytyykö sitä. Se palasi tuonne aika lähelle makkuupaikkaa. Teki vaan monta makkuussa oli tuolla välissä. Ja aika pitkän lenkin teki, mutta tuli kuitenkin takaisin makkuulle. Enää tuu jaloille. Hyvä siellä. Terveenä vapaamatkustajana välillä olla. Se on suksen kannoilla. Täällä kun on enemmän lunta, niin se on mahdotonta tuo koiran meneminen. Tästä mentiin aamulla. Sillä kun lähdettiin ajamaan, on paljon tullut lunta jo päälle. Tuollahan nuo pojat on. Olisikohan siellä kaatu? Saisi luvan olla kyllä, kun on näin hirveän työn tehnyt tässä. Jaa. Niin vaan pääsi. Oho. Kyllä kauas putoo. Oliko sulla unohti? Ei ollut. Jaa. Voi. Sekä tuli toistamiseen takkaa. Se tuli. Aamulla teki jo yhdet temput takkaa pääsi ohi, niin nyt Vanhasta viisastunut nämä. Seison kiveli ja luuli kovasti se tulee sieltä polkua pitkin, mitä se jo käveli aiemmin. Silti vilkuili selän taakse, että jos se tekee samat kuin aamulla. Ja sitten kerran kun vilikasin, niin näin, että olisiko 40 metriä ollut matkaa, se jäi istumaan kun liikahin. Ja sitten kun mä lähdin pyssyä viemään kohti, niin se lähti täyteen juoksuun poispäin. Ja kunnolla en nähnyt kuin vilinoita ja kahdesti ammuin siihen ja ajattelin, että eikö se jäänyt, että vieläkö se pitää isi ravata perässä. Ja 50 metriä meni jälkiä pitkin eteenpäin, niin rupesi olemaan verta ja siitä semmonen 100 metriä, niin sitten se oli hengittävänä. Ihan on iso jänis. Jostakin ja yritti kiepata tuonne. Joo, se meni tuossa tähän teki tuohon nurkalle palluuperät. Mä ajattelin, että jos se on tuossa passissa, se huomasi, sinut tuli takaisin, meni tuonne mäelle ja sitten pootti tuolta rinteeltä alas. Ja sitten meni se notko yli sinne tuohon seuraavalle mäelle, siellä oli monet palluuperät. Sitten jatko seuraavalle mäelle, siellä oli monet palluuperät. Sitten se tuolta reunaa tuli takaisin. Mä olisin sieltä melkein vannut, että se tulee siitä koivumehtien Täällä on muuten näpit ja varsin. niin onko iso se toinen? On tuo aika iso. On. Tuo on pieni. On nuo molemmat ihan kunnon jäniksiä.